shoots up through the stony ground, but there's no room. No place to rent in this town, you're out of luck. And the reason that you had to care, the traffic is stuck. And you're not moving anywhere, you thought you'd found a friend to take you out of this place, someone you could lend a hand in return for your grace. It was a beautiful day. Got no destination, you're in the mud. In the maze of her imagination, you love it this time. Even if that doesn't ring true, you've been all over. Tässä vaiheessa kiittää teitä kaikkia. Tämä on ollut tosi mukava iltapäivä ja olette ollut hemmetin mukavia. Tosi hyvää yleisöä. Kiitoksia vaan erittäin paljon. Ja sitten haluaisin myös esitellä teille meidän bändi. Eli nyt aplaudit tälle Into Koposelle. Tässä oikealla puolella on soittanut kitaraa. Ja sitten kiippareissa soittaa Maria Ilmomieni. Se on nyt takaisin. Se oli 6 viikkoa pois, mutta nyt se on takaisin. Sitten Teijo Jämsä soittaa rumpuja. Lasse Sakara soittaa kitaraa. Ja Esa Mäkynen soittaa bassoa. Eli kiitos niille, teille. Ja kiitoksia erittäin paljon teille. Tämä on ollut mukava päivä, vaikka ei ole, että aurinko paistaa.